Tervetuloa Simeonin makujen maailmaan, eli nyt on testissä nämä suosituimmat suurimmat merkit Thaimaassa, eli Singha, Changi ja Leo. Ja lähdetään kohta kokeilemaan, että ainakin mikä mun makunystyröiden mukaan olisi paras kalja täällä. Kaikki hyvin edullisia. Lähdetään ensimmäiseen Singhasta liikkeelle. Volyymi on 5.0 ja ennen on ollut pullokin 0.6, mutta nykyään on vaihtanut pienempään 0.5 ja hinta on siinä jossain 60 batin paikkeilla. Lähdetään maistelemaan. Hyvin vaahtoava. Jännän karvas maku, etten sano. Verrattain suomalaiseen olueeseen. Ei oikein ole mitään vertauspistettä. Ei huono. Ei huono. Sopiva raikas tällaiseen lämpöiseen ilmastoon. 5 tähteä on maksimi, varmaan hyvä peruskale, jos muutaman päivän haluaa kuumissaan ottaa, niin 3,5 tähteä. Hyvä on. Seuraavana sitten olisi Chang, legendaarinen norsuolut. Tehty norsunvirtsasta. Siltä se kyllä edelliset vähän maistuu, että volyymi löytyy 6.0. Niin puhuu liikkunut, että ainakin aikaisemmin se on voinut olla 4 ja 7 välittämättä mitä ne etiketti on lyönnyt. 0,6 pullo. Yhdelle pullolle hintaa noin 50-60 batia. Tää on hyvin travellereitten ollut, että se on halpa ja humalahakuista. Kokeillaan taas. Selvä ero Singhaan. Hassu jälkimaku. Oikein mihkä tässä nyt sit lähtis vertaamaan. Pari vuotta vanhaa Lapinkultaa, en tiedä. Jännästä makean ja kitkerän väliin jää maku. Taas 5 tähteä pyritään kai. Täällä varmaan 2 saa. Se on noin prosentit ja halpa hinta. Ei iso pullo kun on. Niin. Pahimpaan hätään menee. Sitten illan viimeinen auringonlaskun saattelemana Leo. Voltteja tässä oli joku 5,5 varmaan. Hinta tasan 50 batia. Henkilökohtaisesti tiedän jo, että oma suosikki maistamattakin.
suomalaisen makuun, halpaa ja hyvää. Joku pitäisi verrata, varmaan Koffin kolmonen hyvin kuvastaa Leo Kaljaa suomalaiseen makuun. Tulin nauttimaan viimeisestä hyvästä kaljasta pieneen omaan Pori-alueeseen. Lauri viitsit laittaa. Herran täytyy